työhön Varkauden hyväksi. Ja sitten otamme esille maankäyttöpoliittisen ohjelman 2014-2016. Siitä on toimitettu materiaalia ja tämä on todella iso periaatteellinen asia myös meidän asuntopolitiikan, elinkeinopolitiikan ja koko kehityksen kannalta, jossa pitää pystyä ennakoimaan erilaisia muuttujia ja kaupungin kilpailukykyyn vaikuttavia asioita. Tämä tulee kesäkuun kaupunginvaltuuston kokoukseen ja valtuustoryhmät pääsevät sitä nyt tämän esittelyn jälkeen paremmin käsittelemään. Myös kaupungin elinkeinopoliittinen ryhmä, työryhmä on myös sitä parikin otteeseen käynyt läpi ja arvioinut eri tahoilta, lähinnä tietysti elinkeino- ja kilpailupoliittisista syistä. Ja nyt on oikea hetki, että kaupungin arkkitehti Satu Reisko sitten antaa meille tähän semmoisen rautalankamallin, mitä tämä tarkoittaa. Ole hyvä. Joo. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Käyn tosiaan hyvin lyhyesti läpi tuon maankäyttöpoliittisen ohjelman luonnoksen ja teille on jaettu sinne pöydille tuo koko paketti ja palataan tarvittaessa sitten tähän muuhun sisältöön sit kysymysten muodossa tämän jälkeen. Mutta tosiaan ihan esittelen vaan niinku pääkohdat noista lähtötiedoista ja sitten oikeastaan merkittävimmät muutokset, mitä sitten keinoissa tapahtuu tämän luonnoksen jälkeen. Ja ohjelman tarkoitushan on kaiken kaikkiaan niin kuin linjata kaupungin tahtotilaa siihen, että mitä kaavoitetaan ja millä tavalla sitten maankäyttö ja maanpolitiikkaa hoidetaan täällä kaupungissa. Ja noista lähtökohdista sen verran, että tuossa noin, mitkä nyt heikosti näkyy, mutta on siellä tummennetulla, niin käyn pikkasen tarkemmin läpi, mutta sitten lyhyesti näitä muita. Eli väestökehitys meillä nyt on edelleenkin negatiivinen, niin kuin on kaikilla tiedossa, mutta kuitenkin kaupungin linjausten mukaan, muun muassa strategisen yleiskaavan mukaan, niin tähtäämme kuitenkin siihen hienoiseen nousuun ja kaikki sit toimenpiteet niin kuin perustuu siihen. Ja kaupungin strategioistahan meillä tulee suoraan sitten erilaisia hankkeita, erilaisia reunaehtoja, mitä on otettava huomioon tässä maankäyttöpolitiikassa. Kaavoitustilanne meillä on kohtuu hyvä. Meillä on aika kattavat rakentamista ohjaavat kaavat myöskin tuolla haja-asutusalueella. Toki meillä muutostarpeita on sielläkin jo niin kuin havaittu. Tontin luovutus on ollut kohtuu hiljaista, eli kovin montaa tonttia ei viime vuosina meillä ole annettu eteenpäin. Luovutusehdothan meillä on niin kuin tähän mennessä hyväksytty pitkälti täällä valtuustossa. Raakamaanvaranto on meillä kasvanut Joutenlahdessa ja muuten tuo maahankinta on ollut kohtuu vähäistä. Ja sitten näitä muita selvityksiä ja lähtökohtia, mitkä ohjaa tätä työtä, niin on tietysti muun muassa tämä kaupunginvaltuuston hyväksymä maankäyttösopimuksen periaatepäätös. Lyhyesti noista kaavatasoista, että kaiken kaikkiaan meillä on käytännössä tuommoista 4 tasoa, josta tuo ylin on suoraan tuolta valtion suunnasta tuleva, enemmänkin ehkä tämmöinen tekstimuotoinen, sanamuotoinen valtakunnallisia linjauksia kertova päätös. Sitten meillä on maakuntakaava, johon me osallistutaan tiiviisti, mutta sitten yleiskaava ja asemakaava on niitä, joita täällä meillä kunnassa ja kaupungeissa tehdään. Tämä kuva esittää näitä erilaisia prosesseja. Meillä on ihan pienimmillään varmaan joku tuommoinen puolen vuoden kaavaprosessi ja pisimmät kestää sitten useampia vuosia. Käytännössä meillä on valmiuksia tällä hetkellä tämmöisiin tärkeisiin hankkeisiin niin kuin paneutua sillä tavalla, että pistetään sitten kaikki resurssit siihen yhteen hankkeeseen. Että jos todellinen tarve tulee, niin pystytään niin kuin nopeankin reagointiin. Sitten meidän tonttitarjonnasta. Siellä on pitkiä taulukoita tehty meidän erilaisista tonteista, mitä tällä hetkellä on niin kuin saatavilla. Niin asuintonteistahan meillä on hyvinkin monipuolinen tonttitarjonta. On eri puolilla kaupunkia, eri kokoisia, eri hintaisia
ja kaiken kaikkiaan reilu 100 luovutettavaa, joista tosin vain 5 on tällä hetkellä rantatontteja. Ja yksityisillä on sitten kaksinkertainen määrä siihen nähden, mitä kaupungilla on tontteja, mutta niitähän me ei tietysti voi kaupungin puolesta luovuttaa eteenpäin. Ja vielä reservissäkin muutamia kymmeniä löytyy. Sama on sitten tuolla rivitalo- ja kerrostalotonttien puolella. Siellä myös on monipuolista tarjontaa eri puolilta kaupunkia. Toki niin kuin kerrostalotontit keskittyy pitkälti tähän keskusta-alueelle, että niitä ei tuolla kauempana ole. Sitten yritystonteista. Ihan sama tilanne. Meillä on monipuolinen tarjonta. Sitä on aika paljon. Tai sanotaan, että kohtuullinen määrä, että on niin kuin valikoimaa yrityksillä varata, ja sitten on myöskin osilla näistä tonteista muuntautumiskykyä, eli sieltä pystytään kyllä melko hyvin tarpeisiin sitten yrityksen tarpeisiin löytämään sopivia tontteja. Ja haja-asutusalueelta löytyy myöskin rakennuspaikkoja. Siellä on omakotitalon rakentamiseen ja sitten on myöskin loma-asunnon rakentamiseen, mutta nämä on, sanotaan, että yhtä loma-asunnon tonttia lukuun ottamatta niin yksityisessä omistuksessa. Että kaupungilla on tällä hetkellä 1 loma-asunnon tontti luovutettavissa. Ja näiden lisäksi tietysti, niin kuin tiedätte, niin markkinoilta löytyy yksityisessä omistuksessa olevia valmiita rakennettuja taloja. Siellä on omakotitaloja, siellä on rivitaloja ja kerrostaloasuntoja, suhteellisen hyvä valikoima, eli tarjontaa meillä tällä hetkellä kyllä on ihan kohtuullisen hyvin. Sitten noihin meidän kaavoitushankkeisiin. Meillä on paljon erilaisia hankkeita menossa jo tällä hetkellä. Siellä on akuuttia tarvetta ja sitten tämmöisiä pidemmän tähtäimen hankkeita. Tuossa näkyy kartalla vähän noita sijainteja, että mistä päin näitä hankkeita löytyy, miten ne sijoittuu tässä keskusta-alueella, mutta suurin osahan niistä kuitenkin on täällä, että niitä haja-asutusalueella on vähempi. Ja sama sitten tuolla tavalla niin kuin sanamuotoisesti, eli siitä tarkemmin näkyy sitten, mitä meillä tällä hetkellä on listalla, että toki kaikkihan meillä ei ole työn alla kerrallaan. Ja pääsääntöisesti niin nuo elinkeinopoliittiset hankkeet ja tonttitarjontaa parantavat hankkeet on ne, mihinkä pystytään resursseja laittamaan. Ja tämä on oikeastaan se tärkein asia näistä lähtötiedoista, eli se palaute, mitä me on saatu tästä voimassa olevasta maankäyttöpoliittisesta ohjelmasta. Tämän saadun palautteen perusteella niin meillä olisi tarvetta tai on ollut tarvetta jatkaa tonttialeja, ja mehän jatkettiin sitä, eli siitä on valtuuston päätös jo olemassa. Sitten me on saatu palautetta tämän tonttialeen ulottamisesta jo luovutettuihin vuokratontteihin, mutta tämä nyt on ainut, jota ei sitten esitetä jatkossa näihin strategisiin linjauksiin. Ja siinä syynä on oikeastaan se, että tämä alen tarkoitus oli alun perin saada houkuteltua tänne uusia asukkaita, ja sillä niin kuin ajateltiin, että sitten tonttialen ulottaminen jo rakennettuihin vuokrattuihin tontteihin ei taas palvele tätä alkuperäistä ajatusta. Mutta sitten ollaan saatu toive, että tämmöisiin rivitalo- kerrostalotontteihin ja sitten yritystontteihin voisi olla hyvä tällainen korvaukseton varausaika, joka olisi tarkoitettu ennakkomarkkinointiin ja rahoitusjärjestelyihin tai muihin tämmöisiin vastaaviin toimenpiteisiin. Ja toinen, mistä on tullut paljon palautetta, niin se, että meidän nykyinen varaussopimusjärjestelmä ei enää niin kuin palvele tavallaan niitä rakentajia, kun niille varaussopimuksilla ei saa kiinnityksiä. Ja se johtuu siitä, että se ei ole luovutettavissa eteenpäin, se varaussopimus. Ja tästä syystä on toivottu, että tehtäisiin suoraan vuokrasopimuksia. Hinnoittelua koskevaa päätöksentekojärjestelmää on myös toivottu, että sitä yksinkertaistettaisiin, ja siihen nyt palaan sitten myöhemmin, mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja sitten tuo tonttien valmentaminen, mikä nyt jo talousarviossa onkin sitten käsitelty, että sitä voidaan vuosittain tietyillä tonteilla, tietyllä summalla lähteä tekemään.
Tavoitteet ei sinänsä ole muuttunut mihinkään, eli nämä on ihan entisenlaiset, mitä on siinä aikaisemmassakin ohjelmassa. Näiden tarkoitus on tosiaan tukea kaupungin kehitystä muiden strategioiden rinnalla. Ja sitten näihin varsinaisiin keinoihin. Eli näistä tosiaan käyn tarkemmin läpi vain nämä missä on niin kuin näitä isoimpia muutoksia, ja ne näkyy nyt siellä tekstissä tummemmalla värillä. Eli kehittämisen painopistealueet, no näissä tietysti osa on edelleenkin samoja, mitä meillä on ollut tähänkin asti ohjelmassa. Siellä on yritystonttien osalta Joutsenlahden aluekehityshanke, Pohjoisen portin alueen kehittäminen ja sitten Varkausmäki-Kopolanniemi alueen kehittäminen yhteistyössä maanomistajan kanssa. Ja tämän lisäksi sitten tehdään pienempiä asemakaavan muutoksia tarpeen mukaan, ja tällä hetkellä on muun muassa menossa Harjulantien muutos ja sitten Metalmixin kaavamuutos alkamassa. Asuintonttien osalta niin on muutamia tällaisia, missä asemakaavaa muutetaan, niissä pyritään kehittämään tonttitarjontaa sillä tavalla, että nämä tontit menisivät kaupaksi. Ja sitten on muutamia uusia asuinalueita. Sitten on myöskin yksityisten maille sopimukseen perustuen tehdään uusia asuinalueita, ja näistä nyt Kosulanniemihän tällä hetkellä on menossa. Siinä on yhteistyösopimus tehty Stora Enson kanssa. Ja sitten meillä on näitä loma-asuntotontteja tarkoitus kehittää tuonne haja-asutusalueelle lisää. Ja tarpeen mukaan sitten näitä kaupunginhankkeita, että jos on tarpeettomia kiinteistöjä, joista tarvii kaavaa muuttaa tai muuten toiminta muuttuu, niin niitä myöskin sitten kuuluu tänne kehittämisen painopistealueisiin. Tässä välissä sitten esittelen vähän tuota Rantaluttilan hanketta. Tässä on samanlainen tilanne kuin vähän muuallakin meillä kaupungin alueella, että kaikki tämmöiset hyvät ja halvat alueet, edulliset alueet on meillä melkein jo rakennettu, ja nyt alkaa tilanne olla se, että aina kun tällaisia uusia alueita lähdetään etsimään, niin tullaan siihen tilanteeseen, että kustannukset alkaa olla isommat kuin se, mitä tonteista saadaan tuloja. Ja tässä on sitä laskelmaa, että siellä on erilaisia vaihtoehtoja mietitty, onko se asemakaavaa vai osa yleiskaavaa, kuinka paljon sitten muodostuu tontteja, ja sitten minkälaisilla katutievaihtoehdoilla alueet olisi toteutettavissa, ja sen mukaan on sitten mietitty, laskettu se, että kuinka paljon sieltä tuloja tulisi. Ja kun nämä alueet joka tapauksessa on sellaisia, että ne pidemmällä tähtäimellä, pidemmällä aikavälillä toteutuu, niin silloin näihin joutuisi sijoittamaan sitä rahaa siinä vaiheessa, kun se alue niin kuin toteutetaan, ja odottamaan sitten jopa kymmeniäkin vuosia ennen kuin sille rahalle niin kuin saa vastinetta. Ja nyt muun muassa tämän Rantaluttilan osalta elinkeinoryhmän kokouksessa todettiin, että tämä on hyvä alue ja hyvä hanke ainakin tehdä sinne niin kuin varastoon näitä tontteja, ja toteutetaan sitten siinä vaiheessa, kun se oikeasti se tarve tulee. Eli etupainotteisesti kaavoitetaan, mutta ei lähdetä heti lyömään kuitenkaan sitten siihen kunnallistekniikkaan sitä rahaa kiinni. Sitten hypätäänkin jo suoraan tuonne maan hinnoitteluun. Ja tässä on nyt tällainen yksi iso muutos, mitä esitetään tähän tontin hinnoittelujärjestelmään, joka sitten helpottaisi vähän sitä käsittelyaikatauluja ja järjestystä. Eli esitys on tämmöinen, että alue, tai niin kuin kaupunki jaettaisiin alueisiin, jossa alueella olisi tietty kiinteä tontin hinta. Ja tämän hyväksyisi valtuusto, esimerkiksi valtuustokausittain, ja sen jälkeen sitten lautakunta voisi niin kuin viilata sitä hintaa tavallaan sen tontin erityisominaisuuksien kannalta niin kuin sitten plus miinus jollakin prosentilla ylös tai alaspäin. Tämmöinen systeemi on käytössä muun muassa Savonlinnassa, ja tämä on koettu hyväksi semmoiseksi joustavaksi järjestelmäksi, eli silloin kun tarvitaan sit tontteja nopeasti lähteä hinnoittelemaan, varsinkin yritystonttipuolella, niin silloin se reagointikyky on huomattavasti nopeampi, kun ei tarvitse ihan jokaista asiaa tuoda valtuuston asti. Mutta kuitenkin se pääasiallinen linjaus tapahtuisi aina valtuustossa, että sitä ei olla niinku pois sieltä viemässä. Sitten tämä, mistä jo puhuinkin, että alkuun tehtäisiin vuokrasopimus,
niin todellakin tämä varaussopimusjärjestelmä on meillä semmoinen, että kun joku meiltä tontin haluaa, me tehdään varaussopimus. Varausajasta varaaja maksaa ihan vastaavan rahan kuin mitä tontin vuokrasta, mutta sillä varaussopimuksella ei tosiaan kiinnityksiä enää oikein tahdo saada. Ja sitten kun perustukset on sinne tontille tehty, niin vasta sen jälkeen tämä varaaja pystyy tekemään joko oikean maavuokrasopimuksen tai sitten ostamaan tämän tontin. Ja nyt esitys olisi se, että me tehtäisiin vuokrasopimus suoraan, jossa on sitten omaksilunastamisehto, että kun ne rakentamisehdot täyttyy, niin siinä vaiheessa sitten on mahdollisuus tai on mahdollisuus niin kuin ostaa se omaksi tai jatkaa sitten sitä vuokrasopimusta ihan sen normaali vuokrasopimuksen ehtojen mukaan. Ja tämä helpottaisi sekä meidän työtä että myöskin sen rakentajan niin kuin toimintaa sitten sen rakennushankkeensa kanssa. Tontin luovutukseen tuollainen pieni muutosasia, eli tämmöinen aiemmin vuokrattujen tonttien myyminen, niin ei toki alennuksella näitä luovutettaisi, mutta kun meillä on vielä olemassa tukku sellaisia sopimuksia, joissa ei ole omaksi lunastamisehtoa, eli siellä ei niin kuin tavallaan vuokraajalla oikeutta ole sitä ostaa omaksi, niin näistä voisi tulla sitten sellainen periaatepäätös, että myydään sitten sellaisella hinnalla, joka johdetaan sieltä vuokrasopimuksesta, siitä alkuperäisestä ostohinnasta. Tai jos sitä alkuperäistä ostohintaa ei pystytä niin kuin määrittämään, tai alkuperäistä vuokraprosenttia ei pystytä määrittämään, niin sitten otettaisiin käyttöön tämä aluehinnoittelu. Eli tavallaan semmoinen yleinen periaatepäätös niistä ehdoista, millä sitten joka tapauksessa olisi oikeus se tontti niin kuin lunastaa. Silloin meidän ei tarvitsisi jokaista päätöstä tuoda erikseen aina valtuustoon asti, koska se tarkoittaa silloin sitä, että entisiä sopimusehtoja joudutaan muuttamaan. Sitten vielä tuosta maksuttomasta varausajasta. Tässä on tosiaan tullut tämmöisiä toiveita ihan rakentajilta ja sitten yrittäjiltä, että olisi tällainen esimerkiksi noin vuoden mittainen maksuton varausaika, jona voisi sitten niin kuin erilaisia rahoitusjärjestelyjä yritykset niin kuin järjestää, tai sitten nämä rakentajat näille kerrostalo-rivitalotonteille niin voisivat harrastaa tätä ennakkomarkkinointia, jolloin niin kuin tavallaan se ei tarvittaisi sitä rahallista sitoutumista heti alkuun, ja se sitten helpottaisi muun muassa yritysten niin kuin, tavallaan sitä käynnistämistä, kun ei tarvitsisi niin kuin, olla sitä pääomaa jo heti siinä niin kuin, käynnistysvaiheessa. Ja tämä olisi tämmöinen harkinnanvarainen, eli lautakunta sen päätöksen tekisi, ja siellä pitäisi sitten toki yritykseltä olla perustelut, että millä perusteella he hakee tällaista maksutonta varausaikaa. Mutta niin kuin tuossa näkyy tuo viimeinen teksti, että nämä tontin luovutusehdot kaikkinensa, niin vaikka toki tästä maankäyttöpoliittisesta ohjelmasta tehdään päätös, niin sehän ei vielä siunaa näitä tontin luovutusehtoja, vaan ne tulee sitten yksityiskohtaisemmin erikseen päätettäväksi sitten tämän maankäyttöpoliittisen ohjelman jälkeen. Ja ihan viimeisenä tuossa tuo käsittely. Eli tosiaan elinkeinoryhmässä on tämä alustava luonnos ollut muutamaan kertaan pohdittavana, ja nyt ollaan täällä sitten kertomassa teille valtuutetuille tästä lyhyesti, ja sitten hyväksyttäväksi tämä lähti sillä tavalla, että me tehdään niin kuin ihan tästä tekstiversio, aukaistaan pikkasen enemmän kuin se, mikä on noissa dioissa, ja sitten elosyyskuussa tämä tulisi sitten viimeistään tänne valtuustoon ihan hyväksymiskäsittely. Kiitos. Kiitoksia erittäin hyvästä johdannosta ja johdatuksesta tähän teemaan, ja minä korjaan tuon lausahdukseni, jonka ilmeisesti epähuomioissa sanoin kesäkuun valtuustosta, ei näin todella, vaan syyskuun ensimmäinen päivä. Asia on sen verran merkittävä, että todella edellyttää valtuustoryhmissäkin parempaa käsittelyä, ja näin siinä on sitten aikaa sinne saakka. Ja nyt on mahdollista sitten tehdä nopeita kysymyksiä sisältöön liittyen. Tarkoitus on siis, että täällä ei käytetä käsittelyyn eikä sisältöön liittyviä puheenvuoroja, mutta suoria kysymyksiä tähän valmisteluun liittyen ja toivomuksia, jos on. Valtuutettu Tuominen. Arvoisa puheenjohtaja,
Aikaisemminhan kaupungissa oli vallalla, että siellä näitä isoja omakotitalotontteja jaettiin. Onko se edelleen käytännössä sama tila? Vastataan saman tien olevan. Joo, kiitos. Siis tarkoitat, että jaettiin niin kuin pienemmiksi? Näitä on tehty pääasiassa yksityisten toivomuksesta, ja toki ne kuunnellaan nämä yksityisten maanomistajien toivomukset silloin, kun niitä tulee. Mutta vähemmän niitä enää tehdään, että nyt tuntuu kysyntää olevan enemmän isoille tonteille. Valtuutettu Paananen. Arvoisa puheenjohtaja, tuo maksuton varausaika taisi sisältää hyvän tämmöisen lausahduksen, jossa oli tämä elinkeinoelämänkin tarve huomioitu, ja onko muita tällaisia seikkoja, joissa tämmöinen elinkeinoelämää tukeva tämmöinen tonttien ja kaavoituksen niin kuin näkökulma nyt huomioidaan sitten? Vastaus on. On toki. Eli ihan niissä painopistealueissahan näkyy selkeästi, että meillä ne ykköshankkeet on nimenomaan näitä elinkeinopoliittisia hankkeita, ja niihin pyritään niin kuin kaikki mahdolliset resurssit laittamaan. Et toki siellä rinnalla koko ajan halutaan tuottaa sitten sitä tonttitarjontaa ja pitää sitä yllä, mutta pääsääntöisesti niin meillä pistetään resurssit tällä hetkellä näihin elinkeinopoliittisiin hankkeisiin. Valtuutettu Hentunen. Kiitoksia. Pari kysymystä. Täällä tänään opin uuden termin kuin tontin valmentaminen, että se olikin tällä kohdassa 8 selitetty. Siitä ensimmäinen kysymys, että onko ajatuksena, että nämä tontin valmentamiskustannukset sitten saataisiin kuitenkin sieltä tontin ostajalta myöskin kerättyä. Toinen kohta, kysymys koskee kohtaa 9 muun maan luovutusta. Tässä puhutaan metsämaan myynnistä, niin onko keskusteltu tai harkittu sitä, että sitä metsämaan myyntiä jollakin tavalla sidottaisiin tähän puun kasvuun, vuosikasvuun, mikä se oikea termi onkaan? Että nämä kaksi kysymystä. Onko meillä hakkuu ylijäämää vai mikä on tilanne? Ole hyvä. Ja. No, tonttien valmentamiseen ensin, niin toki lähtökohta on se, että pyritään niin kuin saamaan sitä tuloa sieltä pois. Mutta on varmasti tilanne joillakin tonteilla se, että siellä joudutaan ehkä tekemään sitä toisinpäin. Mutta tarkoitus on kuitenkin valmentaa lähinnä näitä yritystontteja. Eli sillä tavalla edistää myöskin tätä yritystoimintaa. Ja sitten metsähakkuisiin, niin tämä metsänmyyntiajatus on nimenomaan sillä tavalla mietitty, että myytäisiin vaan sellaiseen esimerkiksi, jos on asuinpaikkoja, niin niiden lisämaaksi, että ihan puhdasta metsämaata ei myytäisi sen takia, että saataisiin sitten sitä metsätuloa. Se on muuten ihan oikea ajatus, kun on metsäteollisuuspaikkakunta kyseessä, niin jatkuva tasainen puuhuolto kaupungin toimenpiteen, vaikka se vähäistä onkin. Valtuutettu Tanninen. Puheenjohtaja, yritystontteja suunnitellessa ja luovuttaessa ja niin poispäin, niin kuinka ympäristötoimi on mukana hankkeissa? Että varmistetaan, soveltuuko yrittäjälle tai yritystoimintaan kenties suunniteltu tontti tai luovutettava tontti, ettei tule sitten joskus ikäviä yllätyksiä. Eskolle. Kyllä me konsultoidaan heitä, eli kysytään aina sitten yrittäjältä se, että minkälaista toiminnasta on kyse, ja käydään sitten tarpeen mukaan keskustelua myöskin muiden tahojen kanssa, että varmistetaan tavallaan etukäteen se, että ne edellytykset on myöskin olemassa, että ei lähdetä ihan pääsäkissä niin kuin tontteja luovuttamaan. Kiitoksia. Muita kysymyksiä ei ole, joten tästä on niin kuin hyvä jatkaa nyt tosiaan sitten asian jatkokäsittelyä myöskin niin kuin valtuustoryhmien ja valtuuston piirissä, ja sitä kautta se tulee kaupunginhallituksen kautta sitten tänne valtuustoon syyskuun 1. päivä. Ja näin informaatio tiedoksi.